tää video kannattaa sitten ihan oikeesti kahtoa. Työnhaussa se oma aloitteisuus on hirveän tärkeetä. Ei montaakaan tulla kotoa ovelta hakemaan, että tulisitko meille töihin. Siis sinulle täytyy olla kekseliäisyyttä, miten erottaudut massasta. Hashtag omatoimisuus. Ei, tuo oli huono. Vai pitääkö sitä hashtagia sanoa? Nykypäivänä työpaikat löytyy pikemminkin sosiaalisesta mediasta ja sillä itse etsimisellä kannattaa lähteä etsimään ja tutkimaan, minkälaisia firmoja ja yrityksiä on olemassa ja ihan rohkeasti mennä esittäytymään paikan päälle ja esittämään asiansa. Sitten soitettiin sille työnantajalle ja kysyttiin, että minkälainen paikka siellä olisi vapaana. Ja se kertoi, että on vapaana ja ei kun vaan haastatteluihin, että kahottaa sitten uudelleen. Minun kohdalla työhönottohaastattelu oli semmoinen aika rempseä ja aika pitkä, koska olen aika puhelias henkilö, että sitä persoonaa otetaan esille, että millainen mie on, onko mie motivoitunut. Jos et sä ole kiinnostunut, niin sä et tule ikinä saamaan töitä. Haluatko sä päätyä pummiksi sillan alle? Työelämälähtöinen opiskelu PKK-yssä tarkoittaa, että me harjoitellaan niitä asioita, joita nimenomaan siinä topissa täytyy osata. Siellähän ne opittaan ne työelämä oikeasti taidot. Ennen jännitti hirmu paljon ja ei tietysti tykännytkään silleen olla esille, mutta sitten pikkuhiljaa sitä oppi myös tulemaan muiden ihmisten kanssa toimeen. Ota kaikki irti työssä oppimisesta. Sosiaalinen kanssakäyminen on todella tärkeää. Työssä oppimisjaksolla pystyy myös luomaan uusia suhteita ihmisiin ja sitä kautta on mahdollisuus sitten myöhemminkin hakea uusiin työpaikkoihin. Ja jos sä oot ollut hyvä tyyppi siellä harjoittelussa, niin sut otetaan sinne töihin. Mutta jos sä oot sössinyt siellä, niin ehkä sä et ole ensimmäisten joukossa, jos on monia hakijoita. Opiskelijan kannattaa markkinoida henkilökohtaista osaamistaan kaikessa tekemisessään. Tee itsestäsi video CV. Se on puhutteleva ja erottuu massasta. Tää ei kuulu työelämään. Tärkeää on se, että on kiinnostunut. On kiinnostunut siitä paikasta, mitä hakee. Meille on tärkeää, että työntekijä arvostaa sitä työtä, mitä hän tekee. Koulutuksella on merkitystä. Tää on työtä, mikä opitaan parhaiten tekemällä. Työntekijänsä opettaa, niin se kyllä pitää ihan paikkansa. Rekrytoinnissa me kiinnitämme huomiota yleiseen olemukseen, ulospäin suuntautuneisuuteen. Kuunnellaanko siellä ees? Tai ollaan sovitusti paikalla. Käytöstavat. Saanko oikeasti kiroa? Mistä minä tiedän, miten ne pitkät sormet on? Rempseys. Reilu ja rehellinen. Tekemisen tahto. Oma-aloitteisuutta arvostetaan. Innokas oppimaan uutta. Motivaatio. Semmoinen hyvä tyyppi. Pomon persettä. Ei voi noin sanoa. Pomon persettä ei tarvitse nuolla. Osaa työskennellä erilaisten ihmisten kanssa. Ihmisten kanssa pitää kuitenkin tulla toimeen. Meillä käy hyvin paljon eri kulttuureista ihmisiä asiakkaina. Meidän täytyy ottaa huomioon kaikki ihmiset tasa-arvoisesti. Herätys. Tärkeintä on asenne. Oikea asenne. On kaiken A ja O. Virheitä sallitaan. Virheet hyväksytään. Ja voin sanoa, että itse mä oon tehnyt ehkä eniten virheitä. Jokainen meistä tekee virheitä. Mutta sen takia myöskin oppinut eniten. Ja niistä oppii. Täytyy osata työskennellä myöskin ryhmässä. Arvostetaan toinen toistemme tekemistä. Meidän työssä kaikkein paras apu on työkaveri. Se, joka istuu siinä vieressä. Kielitaito. English motherfucker. I got beer in my hand, I'm the place to be. Kielitaitoa kyllä tarvitaan. Englanti on se pääkieli ja sitä käytetään jatkuvasti. Muut kielet on tietysti sitten plussaa, jos niitä hallitsee, mutta englannilla pärjää kyllä. Ai se kävi jo. Näin ei sit oikeasti tehdä työaikana. Jos työt antaa myöten, niin jotkut saattaa Facebookissa pyöriä. Mutta mä että minä en kerkeä käydä. Some ei korvaa vuorovaikutustaitoja. Facebookit, Twitterit, Instagramit, ne on ihan ok, kunhan työt tulee hoidettua. Ei työt ole ihan ykkösenä. Kuuntelitko yhtään mitään? Koulu kannattaa käydä kunnolla loppuun saakka. Koskaan ei kannata polttaa siltoja takanaan. Aktiivisuus. Ja hyvät käytöstavat.
Asenne. Vaikkei ensimmäisessä työhaussa tärppäisikään, niin kannattaa yrittää uudelleen. Kyllä se työpaikka sieltä vielä löytyy. Olet itse itsesi paras käyntikortti.